Jammurista vaan se olisi liikaa taksivartin parissa. Niin mä oon takaisin taas hardcore Minecraftissa. Ja tosiaan, jos joku vielä ei tiennyt, niin mun HP:t ei regenoa, jos mä menetän niitä. Joten, joo, viime kerralla me rakennettiin Nether-portaali. Tänään olisi tarkoitus mennä tänne Netheriin. Ja toivotaan, että me selvitään täällä ihan hyvin hengissä. Ainakin mä uskoisin, en usko, että mulla on mitään sellaista ongelmaa täällä. Paitsi, että itse asiassa mä just muistin pienen jutun täältä uudesta paikasta. Onko niin, että kun täällä on niitä ihme possujuttuja, niin mä tarvisin oikeesti kulta-armoria täällä. Mä en nyt millään haluaisi kultajuttuja tuhlata, mutta hei, täällä on kai kultaa niinku hippujakin muuten mahdollisuus mainata, jos mä oon oikein ymmärtänyt. Mutta vitsit, mä oon nyt jotenkin tosi hassus paikassa tällä hetkellä, joten tää on kyllä tosi pelottava juttu. Mä näen tuolla nimittäin skeletoneja ja mä en edes tiennyt, että täällä voi olla skeletoneja, joten oi vitsit, tää on kyllä... Tää on kyllä yksi huonoimmista paikoista ikinä lähtee liikkeelle, koska mä en nyt niinku tiiä, toi skeleton on näyttänyt niin pelottavalta. Ja oikeestaan, ennen kuin me mennään tänne, niin me voitais tehdä yksi sellainen juttu, nimittäin me voitais hankkia itsellemme Bovi. Mä luulen, että se auttaisi meitä nimittäin aika merkittävästi kaikissa jutuissa. Joten mennään täältä näin nyt maan päälle. Wow, lagaa, siinä on tollanen tyyppi, toivottavasti täällä ei mitään, ei. Okei, mutta tosiaan siis, Bovi auttaisi meitä aika paljon käytännössä kaikessa. Joten me voitais sellainen tehdä, ja oikeastaan toinen asia, mitä me myös tarvittaisiin, toivottavasti damakea tosta, mä en voi nyt tehdä anteeksi sulle yhtään mitään, niin toinen juttu, mitä me myös tarvittaisiin, olisi sellainen, että me hommattais itsellemme toi, mikäs se nyt on, mitä mä ajattelin. Sänky me tarvittais kanssa, joten siellä ainakin me voitais kyllä ehkä hankkia ennen kuin me lähdetään minnekään tonne sekoilemaan oikeesti noita tyyppejä vastaan ihan hirveesti. Mä en tiedä, onks lankaa löydettävissä missään muualla kuin oikeestaan mä tiedän, missä lankaa löydettävissä. Ja me voitais mennä sinne, kunhan tää yö vaan lakkaisi. Nimittäin lankaa pystyy löytämään tuolta sieltä ihmepaikasta, missä on niitä trappeja, eli se viidakkotemppeli. Joten mä luulen, että me oltais nyt varustauduttu siihen, että me voitais mennä sinne. Ja mä etän tästä nyt hiukan tavaraa tosiaan pois ennen kuin me niinku ollaan valmiita minnekään. Ja otetaan tosta hiukan tollasta kuitenkin. Ja siellä voi muuten olla myös kultaa, joten se olisi oikeasti aika hyvä idea lähteä sinne kokeilemaan, jos sieltä tosiaan saatais jotain juttuja. Ainut ongelma vaan, että tällä hetkellä täällä on yö, mikä sanotaanko saattaa vähän haitata meidän juttuja täällä näin, koska täällä on kaikki creepereja tollasia. Mä en tiedä, haluuks mä yöllä itse asiassa kyllä lähteä yhtään minnekään, niin... Tää on kyllä paha tilanne, koska mä haluaisin nyt lähteä kyllä tonne, ja no joo, ehkä me just uskalletaan riskeerata silleen, että me mennään tänne näin. Kyllä mä nyt oon sen verran pelannut, että mä nyt niinku uskon, että mä näen, että missä vastustajat menee, ja tuolta on aamu itseasiassa just nousemassa, joka on täydellistä, eli me ei kauhean kauan tarvitse täällä näin niinku yössä pelätä, ja mä jopa luulen, että siellä temppelissä on nyt vähemmän väkeä, kun siellä on ympärillä ollut mobeja, joten voi olla, että siellä ei sit ois yhtään ehkä mä vihollisia, ainakin toivotaan, että tää mun logiikka toimii tolleen. Ja mun pitää vaan pysyä nyt niinku silleen turvassa, että mä en tee mitään niinku tyhmiä liikkeitä, että mä ottaisin turhaa damakea. Joten katsotaas nyt tänne päin, jonnekin meidän piti lähteä. Ja vitsi, kun täällä on niin ahdasta, että täällä kun tulee joku vastaan, niin sit me ollaan oikeesti kyllä pulassa. Musta tuntuu, että mulla pitäisi olla peliäänet vieläkin kovemmalla, jotta mä kuulisin sitten, että jos jossain joku kävelee tai muuta sellaista, niin tiedän sitten, että siitä pitää välttää sinne suuntaan menemistä. Mutta hakataas teijät nyt tästä, koska kyllä mä jotain oikeatakin ruokaa tässä näin pikkuhiljaa saatan tarvita. Ja otetaan sut siitä noin vielä, jonka jälkeen täällä on näköjään ravine, jonkun näköinen, siellä on rautaa, mutta rautaa mä en itseasiassa tarvii, mutta jos täällä olisi kultaa, niin se kyllä kelpaisi, mutta en mä nyt ala sinne mennä katsomaan, koska mä tiedän, että mulla on tää temppeli vielä tutkimatta, ja temppelissä mulla saattaisi olla jotain mielenkiintoista, joten mennään täältä näin, ja tosiaan siis suurin syy, miksi mä nyt tänne menin, oli se, että mä saisin itselleni sen jousipyssyn kanssa mä saisin nimittäin tehty sit kaikkea coolia. Käytännössä mä voisin tehdä myös itselleni ton, mikä se on, mitä mä voisin tehdä? Mä voisin tehdä ton, wow, vitsi, tuntuu vieläkin, että lagaa joku. Onko siellä ketään? Ei oo ketään. Niin, käytännössä mä voisin tehdä siis sen ton, mikä se on, ongen, ja sen kanssa tehdä asioita, mutta en mä sitä nyt tarvii. Vitsi, tää kyllä nyt lagaa oudosti, ottakaa sekunti. Ja mäkä vielä väitin, että en tuu leikkaamaan näitä sarjoja, ei vitsi, ne vanhat ajat, että mä en leikkaa yhtään, on kyllä niin takana. Ja nyt pitää tosiaan katsoa sitä, että onks mulla, mä en ottanut rautaa mukaan, voi vitsit, sä oot kyllä niin nerokas.
tyyppi. Mutta jos mä nyt kävelen tästä, niin ton ei pitäisi niinku tuhoa mua mitenkään, joten löydään toinen trikki tosta noin, niin sieltä tulee tosiaan yksi ammus, jonka jälkeen me saadaan hiukan tosta noin kaikkea mahdollista juttua, ja sen jälkeen katsotaan, onko täällä lisää jotain juttuja, tuolla nyt toi toinen, ja otetaan toi tosta noin nytten pojes tolla tavalla, jotta me ollaan sen kanssa ainakin tyytyväisiä, otetaan tuolta noin myös toi pojes, ja mä en edes tiedä, oliko siellä niinku, että se on tyhjä. What? Oliko se tyhjä? Ootko sä? Sä oot tyhjä, okei, mielenkiintoista. Ai niinku täällä oli se creeperi varmaan, mikä käveli, ehkä? En mä tiedä, mutta joka tapauksessa, okei. Täältä me saadaan pelkkää roskaa, joten voi vitsit. Mä olisin toivonut, että mä olisin nyt saanut niinku sitä kultaa, jotta mä olisin saanut ehkä hiukan regeniä. Paitsi, että ai niin joo, täällä on totta kai se toinen arkku, missä saattaa olla jotain parempaa. Toivotaan, että täällä on jotain parempaa, koska jos täällä ei ole mitään hyvää, niin sitten tää oli ihan hukkareissu. Täällä on rautaa ja efficiency. No joo, saadaan ainakin vähän jotain tehokkuutta tähän hommaan, mutta eipähän oikeastaan niinku mitään muuta kuin ne langat, mitä mä itse asiassa käytännössä tulin hakemaan, joten okei, saatiin me täältä se, mitä me tultiin hakemaan, mutta olisi se kultakin ollut ihan mukavaa kyllä pikkusen ottaa ekstraa, että sitten olisi pystynyt vähän niinku menee rohkeammin paikasta toiseen, koska tällä hetkellä on siis se tilanne, että mä taidan tarvita sitä kultaa oikeasti siis niitä ihme possumiehiä vastaan, tai silleen, että mä niinku en sitten siellä niinku suututtaisi niitä, plus sitten niin mä tarvisin kultaa noihin kultaomenoihin, joka sitten taas niinku surustuttaa vaan, että niinku mun pitää niinku kahta enemmän nyt sitten hankkia. Ennen vanhaan ei tarvinnut mitään possuja pelätä ja niin, sitä just. Paitsi että ai niin joo. Siis Netherissä tottahan toki on sitä kultaa kai nykyään tarjolla, joten mä jopa luulen, että me lähdetään oikeesti sinne Netherin seuraavaksi ja siellä sitten pyritään siihen, että selvitään hengissä ja löydettäisiin mahdollisimman paljon kultaa ja tuolla meillä yksi puukin kasvanut, että me saataisiin omenaa mahdollisesti siitä, joten katsotaan mitä tulee käymään, niin uidaan nyt tonne noin ja mietitään sitä tilannetta. Seuraava vaihe, mitä me pitää tehdä on siis se onki, ei onki vaan siis toi bovi ja no periaatteessa mä voisin tehdä siis ongen ja vetää niinku tollasella fishing farmilla, mutta koska mulla nyt ei ollut tarkoitus tehdä tästä mitään sellaista sarjaa, missä mä istun 10 tuntia paikoillaan, niin se ei olisi niinku sitten, se ei olisi niinku tän sarjan niinku luonteeseen kuuluvaa, että mä tekisin sellaista, joten mä en voi tehdä ikävä kyllä kalastusfarmia, vaikka joku sitä jossain ehdottaisikin, ja ai niin joo, tähän sarjan luonteeseen muuten kuuluu myös sitten se, että jos te ehdotatte jotain, niin voi olla, että 10 jakson päästä vastaamaan silleen, että vitsit, mä oon tyhmä, miksi mä tajunnut, mutta tosiaan, jos teillä on jotain hyviä ideoita, niin kertokaa ihmeessä, niin mä voisin myöhemmin facepalmailla itselleni silleen, että niin, kumpa olisin tajunnut, te ootte 10 jaksoa putkeen sanoi sitä samaa, että Slinkon, tee tätä, Slinkon, tee sitä, no sori, kun mä nyt en oo täällä näin kuulemassa tai näkemässä teidän ajatuksianne, joten joo, ei siitä sen enempää. Katsotaan nyt, mä luulen, mä selvin nyt näitten kanssa. Otetaan tuota kultaa nyt tähän näin niinku inventoriin ainakin. Pitääks mun tehdä noista oikeesti nyt? Voi vitsit. Mä en haluaisi tehdä näistä mitään. Mä haluaisin sen omenan hankkia. Vitsit. Mä en edes tiedä, saanko mä tästä yhtään saplingia tai omenaa, joten sekin vielä. Mä en haluaisi nyt tehdä tosta noista niinku armoripalasta, koska sit kun mulla on se, niin sit mä joudun kahta enemmän tuolla noin niinku mainaamaan. Ehkä me mennään nyt silleen, että me mennään vähän niinku riskillä. Me mennään tästä näin nytten tonne portaalille ja yritetään etsiä sen verran noita kultahippuja, että me saatais itsellemme 2 ingottia lisää, jolla me saatais kulta-omena. Eli tosiaan, katsotaan mitä tästä oikein tulee. Mä en tiedä milloin mulla on viimeksi ollut Netheris näin niinku sellainen kuumottava tunne, koska yleensä täällä Netheris on niinku ongelmitta voi mennä sen takia, koska täällä ei pitäisi olla mitään niinku pahaa, mutta niinku tänne on tullut tää uudistus ja täällä on kaikkien mahdollista, niin mä en oikein tiedä, että miten mun pitäisi lähteä niinku edes purkamaan tätä hommaa. Mä voin kerätä itselleni hiukan niinku bone blockeja, siitä mä saan tosiaan sitten luujauhetta, jolla mä saan hankittua kaikkea kivaa, joten se on ainakin positiivinen asia. Ja täällä on kvartsi, mistä mä saan leveliä, mutta mä en nyt tarvii leveliä, vaan mä tarviin jostain kultahippuja. Tuolla on kultahippuja, yes. Sano, että näitä tulee oikeasti paljon kerrallaan. Mä oon kuullut, että niitä tulisi muutama ainakin kerrallaan. Joo, näyttää sille tulee. Voi vitsit, hei, nyt, miksi mä saan lapio käteen? Noin. Niin päästään tänne näin ja anna mulle monta kultahippua, jolloin mä oon sit onnellinen. Katsotaan, kuinka kultahippua mä sain. Mä sain 14. Okei, tosiaan sit saas me kauan, että mä saan noin jutut, kun mä löydän niitä kultahippuja. Mä en vaan tiedä, missä mä uskallan täällä niinku seikkailla silleen. Mua on vähän ärsyttänyt tää, että tässä on tällaista soul sandia niinku joka puolella. Että mun kannattaisi ehkä lähteä niinku tonne suuntaan sitten seikkailla.
seikkailemaan, jotta se ei niinku haittaisi niin paljon, koska tää on nyt tällainen ihme niin sielulaakso, mikä liian onkin. Niin, joo, tehdään siis sillä tavalla nyt, että mä mainan täältä näin nyt vaan, ja toivon peloissani, että mulle ei tule laavaa vastaan, ja samalla toivon oikein kovasti, että mä voisin löytää kultahippuja. Vielä muutama, yes, anna mulle kultahippuja, koska nää on täydellisyyttä. Nää on aivan loistavaa. Toivottavasti tänne ei tule kukaan muu, ketä haluaa näitä kultahippuja, koska nää on kaikki mun, joka tarkoittaa nyt sitä jopa, nytten jo, että mä voin tehdä itselleni, no ei mulla ole yhtään puuta, joten mennään takaisin tänne maailmaan. Mä voin tehdä itselleni nyt jo kultaisen omenan, ja sitten mun olo tulee ainakin niin asteen turvallisemmaksi. Mä tiedän, että mun ei tarvi kuolla, tai sanotaanko niin, että mä tiedän, että jos mä menetän HP:ta, niin mun on mahdollisuus saada ne myös takaisin. Eli toisin sanoen, ooo, näitä tuli ihan sairaasti, kattokaa, näitä on niinku, joo, kelpaa. Eli tosiaan tästä, me saadaan kultainen omena, joka tarkoittaa käytännössä myös itse asiassa sitä, että meidän kannattaisi alkaa nytten keräämään itsellemme lisää puita, koska sit kun me saadaan lisää puita, niin se tarkoittaa, että me saadaan lisää omenoita, ja sit kun me saadaan lisää omenoita, niin se tarkoittaa sitä, että me saadaan lisää kultaisia omenoita, ja tosiaan joo, laitan tällaisia tänne kasvamaan, ja katsotaan sitten, mitäs me sitten tehdään. Periaatteessa nyt kun mulla on toi kultainen omena, niin se tarkoittaa, että mä voisin mennä etsiä sitä Nether-linnotusta, mutta mä en tiedä, onko se kuitenkaan sellainen asia, mitä mä uskallan tässä kohtaa tehdä. Tuolta mä voisin nyt kerätä sitä kultaa aina toisena, jos mä tarviin, mutta muuten se ei kuulosta oikein kivalta, että mä lähtisin sinne, joten tehdään sillä tavalla, että mä yritän nyt tehdä seuraavaksi enchantaus pöydän, eikö se kuulosta suunnitelmalta? Eli meidän pitäisi löytää jostain timanttia, ja sit kun me löydetään sitä, niin siinä me päästään etenemään niin kuin siinä hommassa. Meidän pitäisi löytää muuten kans niitä lehmiä, ja ai niin, meidän pitäisi löytää vaikka mitä, joten voi vitsit, tää onkin hankalaa, mutta nyt periaatteessa mä uskaltaisin mennä täällä vähän rohkeammin, mutta en mä kyllä silti haluaisi niinku alkaa rushaamaan täällä näitä paikkoja läpi, koska sit siinä käy vaan silleen, että siinä me menetetään meidän kultainen omena, ja onko se sit kiva enää senkään jälkeen, joten ehkä me ei tee sitäkään, ja katsotaan nyt, voisiko ton blokata silleen, että sieltä ei nyt varmasti kukaan tuu läpi tolla tavalla, noin, niin sieltä ei tuu ketään läpi, todennäköisesti paitsi sieltä tulee, okei, joo, mies zombi pois, okei, zombit pitäisi olla ihan ok helppoja, joo, kaikki hyvin. Monster Hunter, mä sain nyt vasta Monster Hunteriin, mä oon käynyt Netherissä ja vaikka mitä, niin okei, kiva, ja pop, okei, nyt kun mä tein ton muuten, niin nyt niitä monsterista alkaa tulee, joten okei, ei nyt leikitä niiden kanssa sittenkään, koska mua vähän pelottaa nyt mun henkeni puolesta. Melkein siis se, mitä mä haluaisin tehdä, on se, että mä menisin oikeasti hunttaamaan sitä kultaa vielä lisää. Kohta mä voisin tehdä sen kulta-armorin, kunhan mulla on mahdollisuus siihen. Ja sit kun mulla on sen, niin mä luulen, mä oon turvallisemmilla fiiliksillä siellä Netherissä. Mutta sit taas Netherissä ei kyllä koskaan turvallista. Että mä en oikein tiedä, mikä mun seuraava suunta pitäisi sit oikein olla. Mutta, nyt me voitaisiin tehdä silleen ainakin, että itse asiassa seuraava asia, mitä me voitaisiin kyllä lähteä oikeastaan etsimään, on se, että mun pitäisi löytää niiden lampaita jostain, koska niiden kanssa mä saisin sit sen sängyn tosiaan tehtyä, ja oikeastaan mä tarvisin myös kanoja, koska mä näin mun mielestä tuolla kanan, niin siinä mä saisin tosiaan nuolia vielä lisää, koska nyt mulla on sellainen tilanne, että skeletoneilta mä tuskin tuun saamaan hirveästi nuolia, koska skeletoneja mä en hirveästi tuu näkemään, joten niin, se on niinku meidän pieni ongelma nyt sit tän niinku jousipyssy-episodin kanssa, että käytännössä jos mä saisin jonkun Infinite Enchantin, niin se olisi aika kova, mutta mä jotenkin vähän epäilen, että sellaista mä en tuu saamaan, ja katsotaan sit, hakataan sut siitä niin tolla tavalla, ja katsotaan sitten, onks täällä jotain, mitä me halutaan vielä nähdä, ei ainakaan tällä hetkellä, joten joo, tää on kyllä ehkä aika kuumottava tilanne, ja tää on niinku todella vaikeeta silleen, että kun ois asioita, mitä pitäisi tehdä, mutta kun kaikki on sellaisia, missä voi ottaa niinku, niin, kaikessa mitä Minecraftissa tapahtuu, niin kaikessa voi ottaa hittiä, joten niin, se on silloin todella vaikea lähteä niinku liikkeelle ja miettiä, mitä pitäisi tehdä, mutta nyt tulee tosiaan yö, joka tarkoittaa sitä, että mä luulen, että mä oon ollut nytten aika montakin yötä tästä niinku nytten valveilla, joten meidän pitäisi varmaan seuraavaksi tehdä itsellemme itse asiassa, niin sänky siis mä en voi tehdä, mä teen veneen, millä mä lähtisin tosiaan etsiä noita rannikoilta, jos tuolla rannikoilla tosiaan löytyisi lampaita muuta sellaista, ja oikeastaan tehdään se nyt sillä tavalla, että me lähdetään nytten katsomaan vielä sen nopeasti, koska jos me
löydettäis nyt ennen tota yötä nopeasti ne lampaat, niin sitten meillä olisi aika hyvä tilanne. Mä en tiedä, otiks mä olisin voinut ottaa sharesit, jotta mulla olisi ollut mahdollisuus yhdestäkin lampaasta saada enemmän juttuja, joten voi vitsi, tää on kyllä nyt paha tilanne sinänsä, että no joo, meillä on nyt kuitenkin noin kultainen omena, ei sinänsä paha, mutta hetkinen, minä mun kädet katos? Täh? Minä mun kädet katos? What? Hello, missä mun kädet on? Mitä? Täh? Oh, what? En mä pysty avaa. Okei, sanotaanko, että tää 1.16 juttu taattaa olla vielä hiukan niinku buginen selkeästi, koska mä en pysty avaamaan tällä hetkellä arkkoja, joten ootahan sekkaan. Okei, nyt mun kädet tuli takaisin, kun mä restartasin. Onks se toi vene, mikä bugaa? Mennään takaisin veneeseen ja sit mennään tälleen. Ei, jos mä menen tästä näin niinku tälleen ja sit mä lähden soutamaan ja sit kun mä tuun takaisin, niin onks mulla sitten kädet taas kadonnut? Ei, okei. Mä en tiedä, miksi mulla oli äsken kädet kadonnut, mutta okei, jos joku huomasi, missä kohtaa ne oli, niin kertokaa ihmeessä, missä kohtaa ne oli kadonnut. Mutta mä tulin hakemaan täältä jotain, minkä mä unohdin. Ai niin, mä tulin hakemaan sharesit. Otetaan ne tosta noin. Ja oikeestaan, me voitaisiin tehdä nyt sillä tavalla, että me lopetetaan sittenkin tää video tänään, nimittäin tässä on mennyt jo aika kauan aikaa ja mua vähän pelottaa lähteä tuonne noin maailmoille, joten mä voisin jättää se seuraavan kertaan. Jos täältä näin lisää näitä, niin muistakaa ihmeessä tilata kanava, nimittäin näitä tulee nyt vaikka ja kuinka paljon. Ja ei mulla muuta, me tullaan näkemään sitten taas seuraavissa videoissa ja siihen asti se on moikka!